Meiltä kuntavaaliehdokkailta kysellään, mitä mieltä ollaan kaivoshankkeesta. Se on selvä asia, että se mietityttää ja puhututtaa. Itse suhtaudun hankkeeseen erittäin kriittisesti. Toivon ja uskon, että ympäristövaikutukset selvitetään perusteellisesti ennen kuin hankkeeseen ryhdytään. En voi millään olla sellaisen kaivoksen kannalla, joka poistaa meiltä elinmahdollisuudet Rautavaaralla tai tuhoaa luonnon. Se on liian iso hinta maksaa siitä kaivoksesta. Äänestämällä voit vaikuttaa Rautavaaran tulevaisuuteen.